Sitten tehtävä 9. Sitten toi Smart Art. Otetaan tosta lisää Smart Art. Kehä. Toi tosta. Ja sit mä täytän nää tekstit tässä. No niin, nyt on tekstit tuolla ja sit vielä täältä otetaan vähän tollasta kiiltävää ja sitten tosta vielä tollanen värikäs. Sitten toi organisaatiokaavio, täältä hierarkia, täältä Smart Artista. Sitten otetaan toi tosta. Ja mä alan täyttelemään tätä tästä pikkuhiljaa. Ja sitten tässä kun haluaa lisätä näitä laatikoita, niin tosta lisää muoto. Ja nyt mä lisään vaikka alapuolella. Ja tosta taas, joo. Ja siinä on nyt valmis tehtävä.